Tervetuloa mun matkaan. Ollaan nyt tultu Kuhmoon. Me tykätään käydä täällä Lentuankoskella aina, mutta me päätettiin nyt käydä tämmönen luontopolku, joka on normaalisti 6 kilometriä pitkä. Eli se kiertäisi ihan tämmöisen tosi ison lenkin, mutta me ollaan nyt tuossa ja me käydään tämmönen 2 kilometrin lenkki. Ja kello on varmaan 6:30 illalla, joten aika hämärää saattaa sitten loppupuolella tulla. No niin, eli me ollaan nytten tässä. Ja me aiotaan kiertää tämä reitti, joka on noin 2 kilometriä. Ja siellä on lahopuun lisäystä ja suon ennallistamista ja sitten on metsänpolttoalue. Ja ilmeisesti se metsänpolttohomma on tehty, koska tuolla on tommosia hiiltyneitä puita iso kasa. Käydään ensin tämmöisellä hienolla hiekkarannalla, missä ollaan käyty monesti uimassa. Ja täällä on tosi kirkas vesi ja hiekkapohja. No niin, eli nyt lähdetään tota polkua pitkin ja sitten tullaan lopulta tähän. Ehkä 1,8 kilometriä on nyt kierros, mitä lähdetään menemään. Aika liukkaita tälle sateenjäljiltä nämä pitkospuut, pitää kyllä olla tarkkana, ettei kaadu tänne. Mutta jos semmosesta luontotyypeistä eniten tykkään, ehkä eniten kangasmastosta ja sitten
suomaastosta. Ihanasti sammaroitunut tuolla nuo. On, tässä on niitä lahoavia puita, mitä me otettiin. Jännä kulkea tämmöisessä luonnossa, missä ei ole muita retkeilijöitä kuin vain me. Koska Oulussa on tottunut siihen, että siellä näkee aina muita. Täällä saa kyllä olla ihan rauhassa ja on tosi hiljaista. Taas tulee näitä liukkaita pitkospuita. Mut huomaa, että ei kävelty paljon, kun tuossa näkyy noi kasvanut tää kasvusto niinku tähän päälle. Polun leveydestä kyllä huomaa, että täällä ei hirveästi ole kävelty, kun on näin kapea polku. Hyvä, kun erottaa sitä tuosta maastosta. Aika jännä tää tunnelma, kun lähtee tälle illalla. Pitäisi aina osata lähteä eri aikoihin. Täällä on ehkä vähän sellainen tunnelma, että ei tiedä, että tulisikohan karhu vastaan tai joku muu. Mutta eikö Kuhmossa ole aika paljon karhuja ja susia? Täällä on susia jonkun verran ja sitten karhuja on taasta tuonne alaspäin. Eikö se sano, että täällä on se karhusafari? Niin. Niin, kyllä kai niitä täällä sitten on. Varmaan. Toivotaan, ettei tuu. Luuletko, mä haistan edes hulluneet kaukaa? Aika varmasti.
Toisaalta olisi kyllä aika hauska nähdä kyllä meitä ihan tälleen luonnossa, niin joku eläin voisi ehkä olla joku vaikka enemmän hirvi tai joku karhu. Mitä on mennyt rikki tästä? Ai pupu, niin wow. Ota, mennään ehkä tähän alaan. Vai pääsisikö tästä? Joo, mennään katsomaan vähän taempaan, niin ei mennä yhtään. Se toinen on nimittäin irti. Kyllä vähän jännittää, kestääkö ne. Testi. Aika kaunis. Tässä olisi tosi hyvä teltan paikka. Tässä on pehmeitä ja tasasta ja ihan järkyttävän kaunis maisema. Ja siinä on aamukahvikivi. Tulepas katsomaan, miten ihanasti lipottelee. Hei, onks tää joutsenen sulka? Tosi iso on, kyllä näyttää se on. Ollut. Joo. Pannaan takaisin. Siihen niin meni. Oispa ihana nukahtaa tähän liplatukseen. Tämmönen biitsi. Tänne kun tulisi semmonen oranssi ilta-aurinko vielä, niin aivan. Tosi hieno pahka on kasvanut puuhun. Tuommoisesta sais hienon kuksan. Tää olisi niin hyvä kuksa. Just tämmönen käteen sopiva. Ja valmiiksi pyöreä. Ai että.
Käydäänpä tätä polkuakin kattoo, mitä täältä näkyy. Aivan ihana tämmönen kangasmaasto. Ei ne taiteilijat kyllä ihan väärässä ole, kun ne Kainuuseen tulee maalaamaan niitä tauluja. Vau! Vitsi hieno kelottunut puu. Kato kuinka ihanat maisemat. Ai vitsi. Tuolla on se hiekkaranta, missä me äsken oltiin. Tuossa kohdassa ja tää rantaa pitkin nyt kävellään sinne takaisin. Sitä kallio on kyllä niin hieno. Joskus kun sais talon tai mökin tämmösen kallion päälle, missä on tällaiset näköalat. Nyt on kyllä sisukas mänty. Siinä muurahaisia kävelee päällä ja se kasvaa tommosesta pienestä raosta tästä kallionkolosta. Mutta onhan sillä kyllä
huikeet maisemat. Tuossa minäkin kasvaisin, jos olisin puu. Kyllä tässä on luonnontaidetta parhaimmillaan. Tämmöiset paikat on kyllä niitä, mitkä jää kyllä niin mieleen ja niihin haluaa aina palata uudelleen. Koputa, onko ketään kotona? Kyllä, on heilläkin aika komeat maisemat. Tässä on semmonen ranta, missä on aivan pyöreitä kiviä täynnä. Tuolla näkyy ihanasti tuota kalliota. Katsokaa, miten hauskasti kasvanut tuo koivu tuossa. Ei koivu, vaan mänty. Täällä siis aivan keskellä metsää, jossa ei juuri muita ihmisiä oo, on näin ihana hiekkaranta. Kirkas vesi. Lentuanjärvi. Ja laavu. On muuten nätillä paikalla. Alkaa muuten tulla jo vähän hämärä. Ai vitsi, toi ranta on kyllä ihana. Jäähänkö tänne Jouni yöksi? Ois pitänyt ottaa makuupussit mukaan. Ja makkaa. Ja ruokaa. Eikä nähdä parempia päivä. Kallioniemen laavu. Kyllä siinä yön nukkus. Sitten kävis uimassa tuolla hiekkarannassa ja jois tuossa aamukahvit kuksasta. Mä voisin kertoa mun varustuksesta hieman. Nyt on varmaan semmonen 13 astetta ehkä lämmintä. Ja mä veikkaan, en oo kattonut kelloa, mutta oisko ehkä 8 aika. Täällä alkaa olla jo vähän hämärää, mikä on kyllä tosi kiva, koska on jotenkin tosi erilaista käydä niin kuin illalla ennen kuin päivällä retkellä. Ja täällä on jotenkin jännä ja rauhallinen tunnelma. Jotenkin se
luonto ottaa niin kuin syliin tämmöisellä hetkellä. Mut joo, mä ajattelin, että mä kerron vähän mun varustuksesta, mitä mulla on nyt päällä. Eli mulla on oma neuloma villapaita täällä alla. Ja sitten mulla on kaulahuivi, mikä alkaa kyllä tässä loppumatkassa olla jo ehkä vähän liikaa. Ja sitten mulla on päällä tämmönen ohut juoksutakki, jos on kosteutta, niin sitten vähän ja pipo. Ja housut, jotka on vähän vedenpitävät ja luottovaelluskengät, jotka on ajettu sisään monena vuonna. Tästä varustuksesta vielä, että näin illalla hämärässä kyllä otsalamppu tai joku muu valo olisi kyllä aika tarpeen, jos vähän pitempään menisi, mutta nyt ollaan onneksi jo aika loppusuoralla, niin täällä nyt sen verran vielä näkee, että päästään perille asti autolle. Kyllä jäi äsken vähän harmittamaan, kun on niin myöhä, että oltais voitu kahvit tuossa nuotiolla keittää, mutta ei oikein näin myöhään kehattu enää jäädä siihen tekemään nuotiota. Siinä olisi kumminkin oma aika mennyt, kun olisi sen sytyttänyt ja keitellyt niitä kahvia. Pitää tulla toisella kertaa sitten semmoselle retkelle. On kyllä niin hämärää, ettei näe, mutta siinä lukee, että kääpien salatut elämät.